Tervetuloa uudelle videolle. Ei ole vähän aikaa tullut uusia videoita, koska mä oon ollut niin paljon yksin skeittaa, niin ei ole tullut kuvautua, koska ei jaksa laittaa vaan kameraa maahan ja kuvaa, kun on yksin. Mutta nyt tänään mä ajattelin, mä kokeilen yksin kuvaa. Katsotaan mitä siitä tulee. Mä tänään kokeilen 20 eri temppua reiliin, flättireiliin. Katsotaan kuin käy ja miten saa kuvattua. Näyttääkö se tyhmältä kuin kamera maassa, mutta katsotaan. Nyt mä hakee aika vähän syötävää ja sitten skeittaa. Nyt syödään ja sit mennään skeittaa. Katsotaan mä vedän itteni niin päästykset on jaksossa. Aloitetaan ranuista. Tästä voisi tulla sellainen ruoka-ASMR. Helmettien mikkiä mukana. On hyvä. Sai syötyä, sulattelin hetken aikaa sitten ajattelin, että nyt mennään skeittää. Huomasin, että mulla ei ole lautaa mukana, se jää himalla. Niin nyt sitten hakemaan lautahimasta ja uusi yritys. Tyhmä kuvaa tälle GoPro maassa.